Mä kiipeen kohta. Kiipeen nyt google. Kastaa. Kastaa. Ai. Älä nyt hoppuile, oteta. Ei se nyt satu. Sattuhan mennä. Kato kuinka ääni. Älä hyppää. Mä hyppään. Eikä hyppää. Siinä on naru. Pääsis mä äsken tonne asti. Ja mä lasken kädet eteen. Nyt lähtee 1, 2 ja 3. Loistavaa! Muuten on hurja. Hyvä Ilona! Loistavaa! Aivan nopea suoritus. Ei paljon jääty arpoon sitten. Hyvä.